Iltaa. Saatiin ilmoitus, että täällä olisi joku tappelu. Ei. Pitääkö paikkansa? Ei, kun tuo ukko vähän riehaantui, mutta kaikki on nyt ihan ok. Oletteko ihan kunnossa? Joo, kyllä mä oon se. Onko täällä ketään muita? Ei, kun me ollaan kahdestaan. Se muumimuke ja vähän heitti. Tullaan katsomaan. No, Joo, olkaa hyvä. Saatiin hälytys tänne, että täällä on joku tappelu meneillään. Mikä meininki täällä on? No kaikkihan on ihan hyvin. Nyt rouva Hilja. Vituttaa vaan. Joukko vei mua ihan satanolla. Mikä peli sulla on se? Mä vitun NR. Olisin pärjännyt, mutta tää satana ohjaaja ei jästä. Minkä vuoden NR sun? Mä oon sun satana nollakäs. Nollakäs on paras, hei. Mitä? Onko sun pisse? On, tossa. Tuo on mulle sama. Mitä helvettiä? Ole hiljaa. Hei, ole sun hiljaa. Prova rauhoittaa. Tarvii keskittyä. Siis ettehän te nyt voi tulla tänne vaan ryyppään ja pelaa. Onks aina tuolla? Rouva. Koistin. Jäppäs. Rouva rauhoittamaan tänne Maija. Pitäis pelaamaan. Ei juman kautta. Irti heimusta. Mä en tota NHL sit pelaa, että mä pelaan mieluummin Tekkeli. Onks sun Tekkeli? On se tuolla. On se täällä. Jäppä rouva. No niin. Hei! Nyt lasket irti musta. Ei, saatana. Jumala.